Tervetuloa Helmareiden satuhetkeen. Tiesittekö, että Suomen naisten jalkapallomaajoukkuetta kutsutaan Helmareiksi? Minä olen Tuija Hyyrynen, Helmareiden pelaaja. Minä olen Eveliina Summanen, Helmareiden pelaaja ja kerron teille tarinan. Tarinassa seikkailevat Suomen jalkapallomaajoukkueen maskotit. Tervetuloa mukaan Helmareiden luku- ja liikuntaseikkailuun. Nyt kuunnelkaa tarkkaan. Helmipöllön sulkasato. Kevätaamu valkeni Olympiastadionin kalliolla selkeänä ja aurinkoisena. Kukko oli laulanut jo monta tuntia sitten, mutta Bubi ja Helmi nukkuivat vieläkin sikeästi kotipesässään. Kröh kröh, niif niif. Bubi havahtui outoon ääneen, joka kuului hänen vierestään. Kröh kröh, niif niif, auts! Voi anteeksi Helmi, luulin sinua herätyskelloksi, Bubi sanoi. Helmi hieroi tuskaisen näköisenä kalpean valkoisia korviaan, joita Bubi oli juuri läimäyttänyt siivillään. Kröh kröh, niif niif, minulla on huono olo, Bubi, Helmi vaikeroi. Olen niin pahoillani, Helmi. Se oli vahinko. En tarkoittanut. Ei, Bubi, en minä sitä tarkoita. Minulla on huono olo. Luulin, että olen tullut kipeäksi, Helmi sanoi. Totta totisesti. Helmen nokka vuoti kuin vesi putous ja kurkku tuntui olevan täynnä karvapalloja. Sulatkin olivat muuttuneet vaalean harmaiksi. Niinpä niin, kyse ei ollutkaan ihan tavallisesta vilustumisesta. Helmi oli sairastunut tylsyystautiin. 2 tuntia myöhemmin maajoukkuelääkäri Laukan vastaanotolla. Vai olet sinä kärsinyt tekemisen puutteesta talven aikana? Ei tämä hyvältä näytä, Helmi, valitan. Kirjoitan sinulle reseptin. Liikuntaa, lukemista, lautapelejä ystävien kanssa, hippaa, piilosta. Kaikki tekeminen kelpaa. Noin 10 000 annosta, vähintään kerran päivässä, niin eiköhän tällä saada sulkien väri palaamaan. 10 000 annosta, huudahti Helmi. EM-kisat ovat heinäkuussa. Enhän minä ehdi millään tehdä 10 000 eri asiaa ennen heinäkuuta, hän jatkoi hädissään. Ei, ei, ei tietenkään, Laukka vastasi. Sinulla on nyt niin paha tylsyystauti, että siihen ei oma tekemisesi enää riitä. Tarvitaan lapsia. Paljon lukevia, liikkuvia ja tekeviä lapsia, jotka voivat saada vaaditun annosmäärän täytetyksi. Sinun tehtäväsi on katsoa ja kannustaa. Ja tietysti tehdä oma osuutesi muiden mukana, lääkäri sanoi. Älä huoli, Helmi. Minä autan sinua. Lupaan, että saamme sulkasi takaisin kaikessa väriloistossaan ja pääset Helmareiden mukana EM-kisoihin, Bobi lohdutti. Hän todella tiesi, mistä puhui. Olihan hän menettänyt omat sulkansa vain vuotta aikaisemmin, mutta saanut ne 50 000 lapsen avulla juuri parahiksi takaisin huuhkajien EM-kisoihin mennessä. Tänä vuonna Helmi tarvitsee apua. Nyt on aika lukea ja liikkua Helmarit lentoon. Nyt on teidän vuoronne. Helmarit kannustaa teitä kovasti ja kiittää jo etukäteen. Paljon tsemppiä. Nyt on aika lukea ja liikkua Helmarit lentoon.